mielen taidot on yhtä tärkeitä ja se mielen voima, että sä pystyt myös niitä kehittämään ja niihin harjoitteita. Sulla kävi tämmönen käännekohta uralla, joka oli suhteellisen iso loukkaantuminen. Mut se oli paras juttu, mitä mun elämässä on tapahtunut, ja se oli paras juttu, mitä mun uralla olisi voinut tapahtua. Okei, Maija, ootko valmis? Olen valmis. Ja Jussi, ootko valmis? Olen valmis. No niin, tästä lähtee. Tässä on Helsinki Real. Minä olen Juha Häkkinen, toisena juontajana Maija Ilmoniemi. Vieraanahan meillä on tänään lahjakas ja erittäin hyvännäköinen Jussi Tarvainen. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Jussi, sä kerrot itsestäsi nettisivuillasi niin, että sä oot itse asiassa aika tavallinen suomalainen kaveri, josta sitten yhtenä päivänä tulikin ammattilaislumilautailutähti, joka matkusteli ympäri maailmaa ja esiintyi kaiken maailman lumilautailun leffoissa ja mitä ikinä. Mutta sitten samalla sä myös kerrot siellä sen, että sä oot taistellut aika paljon erilaisten pelkojen kanssa. Sä et ole kokenut ehkä olevasi lahjakas missään, näin sanoit, ja oot ollut aika epäitsevarma. Kukas meillä tänään oikein on vieraana? Kuka on Jussi Tarvainen? Kerro itsestäsi. No, tämmönen tavallinen jantteri tuolta. No, hetkinen, missä mä synnyin? Jossain Vantaalla, Myyrmäessä. Sitten getosta piti lähteä jossain vaiheessa, kun aloin tekemään kaikki kolttuuksia ja niin, että vanhemmat päätti muuttaa Ojakkalaa, joka oli sitten tämmönen käytännössä peltojen keskittämä kaupunki, jossa ehkä 1000 ihmistä. Ja niin, että no ei ne kulttuurit siinä loppunut, mutta ainakin vähän niin kuin, ei ollut niin paljon kohteita, joille sitä tehdä, niin vähän rauhoittu hommat. Ja siirtyi ehkä sitten enemmän niin kuin urheiluun ja niin kuin tommoseen. Miten sä törmäsit lumilautailuun ja miten se kaikki lähti liikkeelle? No se varmaan lähti sieltä, että niin, silloin kun se Myyrmäessä, niin silloin aloitti skeittauksen. Ja niin, ja sitten se jatkuu. Pääsi Ojakkala ja sieltä löysi frendejä, jotka kanssa skeittasi. Ja sitten talvet oli pitkiä ja kylmiä, niin pitää Suomessa tuppaa olemaan, niin sitten jotain tekemistä piti kehittää. Mm. Ja suksin laskeminen ei oikein onnistunut, mutta sitten se oli hauska se niin kuin tavallaan, että pääsi takaisin sen laudan päälle. Eka otettiin skeiteistä trukit pois ja mentiin niillä ja sitten kun piti päästä vähän lisää vauhtiin, niin sitten mentiin mäkeen, mutta se ei mennyt ihan niin kuin suunnitelmien mukaan. Se oli aika haasteellista aluksi, mutta pikkuhiljaa teki kovasti töitä ja piti hauskaa. Meneekö se yleensä tolleen, että sitten lumilautailijat myös skeittailee samalla, että onko se, ne menee vissiin aika käsikädessä monesti, vai miten sä näet? Niin, joo, kyllä varmaan. Siis kyllähän tosi moni lumilautailija skeittaa, että se on vähän niin kuin jatkumo tavallaan sille. Mutta sitten on myös moni, jotka ei skeittaa. Mutta sitten kyllä sitä yleensä ihminen, joka tykkää urheilla paljon, niin sitten tekee jotain muutakin kesällä. Niin justi. Okei. Jos mennään ihan nopeasti jo niin kuin tuonne vähän eteenpäin tuossa sun aikajanalla. Missä vaiheessa sulle alkoi tulla ajatuksia siitä, että tästä niin kuin harrastuksesta voisi tulla ammatti myöhemmin? No varmaan sitä mukaan, kun alkoi kilpailemaan. No aluksi ei todellakaan pärjännyt kilpailuissa ja tuntui ihan siltä, että niin kuin polvet oli hyytelöä. Siellä ylhäällä oli, käytännössä kävi pissalla monta kertaa, tuli se hätäpissa, että ei vitsi, nyt pitää mennä ihmismyöhön. Ja niin, se varmaan niin kuin vastatakseni kysymykseesi, niin olisiko sitä ehkä joku 5 vuotta niin kuin lumilautailu. Ja sitten niin kuin alkoi, että hei, vitsi, jos siis tehdä tätä ammatikseen. Kun näki, että oli porukkaa, jotka teki sitä ammatikseen. Ja ehkä sitä silloin alkoi niinku toivomaan. Oliko sulla sitten esikuvia Suomessa vai oliko ne sitten niinku ulkomaalaisia esikuvia, ketä sä kenties katsoit ylöspäin, että noikin tyypit tekee ammatikseen tätä, niin miksi mäkin vai? Joo, siis
Joo, kyllä se niin kuin sit, tavallaan just, että pystyisi samaistua, että ne niin kuin mua vanhemmat suomalaiset laskijat, niin ne tavallaan näytti, että heittää mahdollista. Ja siitä sitten tuli se usko, että hei, et jos noikin pystyy, niin kyllä mäkin. Okei, okay, okei. Okay. Sieltä se niin kuin lähti. Mitä se sulle konkreettisesti tarkoitti se ammattilaiseksi siirtyminen? Mitä siinä tapahtuu siinä vaiheessa ja minkälaisia valintoja täytyy tehdä ihan konkreettisesti? No yleensä se on niinku aika paljon mun mielestä se, että tuleeko ammattilaiseksi tai niinku jos sitä haluaa, niin sitten tulee yleensä se, että et pystyt sä pääsemään sun pelkoja yli. Koska ne on niinku, ne rajoittaa sun kehitystä tavallaan, sä et pysty kehittämään sun niin kuin sun taitoja siinä lajissa tai sun niin kuin muuten voimaa, ellei sä niin kuin pysty pääsemään sun pelkoja niin kuin niiden mielten haasteiden ylitte. Ja sitten tavallaan sulla pitää olla niin kuin tapoja harjoitella. Et jos joku temppu ei lähde menee niin kuin sä haluaisit, että se lähtee menee, niin sitten sun pitää jotenkin löytää se niksi, että miten sä niin kuin saat sen toimii. Ja miten niin kuin, mitä konkreettisesti ammattilaisuus tarkoitti mulle, niin se oli sitä, että mä sain tehdä mitä mä rakastin ja mulle maksettiin siitä. Ja se pääasia oli, että pääsi pitää hauskaa. Että niin kuin, että se oli tavallaan aluksi. Mutta sitten se vähän muuttui, että tavallaan sulle tulee enemmän vastuuta. Että se on mun mielestä niin kuin vaikka, se on vähän näissä lifestyle-sporteissa haasteellista se, että siellä oikeasti se pääasia on, että pidetään hauskaa. Mutta sitten kun sulle aletaan niinku maksaa siitä ja sun matkat maksetaan, niin sulla on myös velvoitteita, koska ei ne vaan maksa sulle niinku huvikseen. Niiden tarvii myös tehdä rahaa siitä. Niin. Hei, palataan ihan pieni askel vielä taaksepäin ja jatketaan tuosta kohta, mutta mua kiinnostaa, kun sä puhuit, että siinä on erilaisia pelkoja, mitkä pitää ensin voittaa ennen kuin voi edes ottaa sitä askelta. Minkälaisia ne pelot on? Mitä siellä mielessä liikkuu ja mitkä ne oli ne asiat, mitä sä pyörittelit? No usein on loukkaantumisista tulee herkästi, niin kuin jää joku semmoinen, että ei vaan uskalla yrittää. Vaikka sen tempun olisi tehnyt aikaisemminkin, niin siitä saattaa tulla, niin kuin, että hei, että no mä loukkaannuin, että kannattaako nyt, että haluuks, että onko mä niin kuin valmis loukkaantua uudestaan. Koska se riski on aina siellä. Mutta sitten toisaalta, jos keskittyy niihin loukkaantumisiin, niin se taas vaan lisää sitä. Et loukkaantumisen pelko on yksi. Sitten just se, että niinku, et tosi moni niinku sanoo, että niinku freeze. Että ei vaan pysty, ei vaan saa itseään tekemään jotain. Ja se on just, missä tarvitaan niinku, tavallaan ihan yhtä lailla, kun sä voit harjoitella sun lumilautataitoja tai skeittaus tai surffaus, niin yhtä lailla mielessä on tavallaan niinku, mielen taidot on yhtä tärkeitä ja se mielen voima, että sä pystyt myös niitä kehittämään ja niihin harjoitteita. Mistä sen tietää, että milloin se pelko on niinku tavallaan terveellinen, ymmärrätkö mitä tarkoitan? Semmoinen, että jonka oikeastaan pitäisikin estää sua, koska toihan on, mä en tiedä ihan hirveästi lautailusta, mutta se on aika hullu ja hurja laji. Ja tavallaan, että kyllä varmaan se oma mielikin jollain tavalla yrittää suojella. Niin mistä sen tietää, että tämä on nyt semmoinen pelko, mikä mun kannattaa niin kuin ylittää ja voittaa, ja toisaalta mikä voi olla sitten semmoinen, että ei nyt mun kannattaa kuunnella tätä? No, hyvä kysymys, ja se on oikeastaan semmoinen, mikä yleensä, että jos sitä ei pysty tunnistamaan tavallaan, niin silloin jää usein siihen niinku epäröintiin ja niinku itsensä tavallaan epävarmuuteen. Että, no yksi on se, että onko mä tehnyt sitä temppua aikaisemmin. Että tavallaan vaikka joku huippu lumilautailija tai surffari tai skeittari tai kuka tahansa, niin kun ne tekee jotain, niinku, joka näyttää tavalliselle ihmiselle niinku ihan järjettömältä, että toihan niinku, ei mitään itsesuojeluvaistu näin, mutta se ei ihan mene niin, että tavallaan sun taitojen, samalla kun sun taidot kehittyy, niin sun itsevarmuus tavallaan kehittyy. Ja jos joku menee vikaan, niin sä pystyt niin tavallaan sä osaat handlaa sen tilanteen. Että jos tulee joku, niin kun sä teet jonkun virhemuovin siinä hyppyrillä, niin sä osaat vielä korjata, että sä tavallaan selviinyt siitä. Mutta moni niin kun amatööri, niin jos ne tulisi siihen hyppyrille ja pääsisi sillä vauhdilla ja jotain tapahtuisi, ne ei edes tietäisi tavallaan, miten tehdä, että niille se voisi olla sitten kuolemanpaikka. Että ne tavallaan riskit menee sen sun
taitojen mukaan. Että sun pitää niinku, palatakseni takaisin siihen, että et miten, mistä tietää, että voit sä ylittää sun pelon vai onko tää nyt jotain liikaa. Niin tavallaan sun tarvii tuntea sun taidot. Ja oot sä tehnyt jotain vastaavaa aikaisemmin vai onko tää jotain, niinku, että on niin kaukana sun, mikä on sulle mahdollista, että silloin ei kannata yrittää. Kyllä. Näkisit, että ehkä suurimmat askeleet harrastajan ja ammattilaisen välillä niin tavallaan otetaan sillä henkisellä puolella enemmän kuin fyysisellä. Joo, ehdottomasti. Koska niin kuin fysiikkaa sä voit kehittää niin pitkälle, sun tekniikkaa sä voit kehittää niin pitkälle, kunnes tulee tavallaan se kohta. Joillekin se tulee aikaisemmin ja joillekin myöhemmin. Et yleensä ammattilaiset, jos ne ikinä treenaa mitään niin kuin mielen juttuja, niin ne on vaan kikannut jotain tapoja, miten ne pääsee sen pelon yli. Ja näin, että et niinku kuka tahansa voi kehittyä, mutta mä niinku just sanon, että et mä löysin niinku 2004 ensimmäisen kerran niinku NLP kautta tavallaan, että miten sun mieltä voi kehittää. Ja mä käytin niinku, mä opin sieltä ne kikat, en mä niinku ollut hiffannut niinku niitä aikaisemmin jotain tiettyjä juttuja. Että mulla ei ole tavallaan väliä, että jos mulla on joku unelma, että miten mä välttämättä pääsen sinne. Että se on enemmän, että hei, et mä haluan sinne. Ketkä voi auttaa, et ei pelkää sitä tavallaan. Sano lyhyesti tähän väliin katsojille ja kuuntelijoille, jotka eivät tiedä, mikä on NLP, että mitä se on, kun viittasit siihen äsken. Neuro-linguistic programming, kertoo varmaan paljon. Sitten voi katsoa lisää netistä, mutta Richard Bandler ja John Grinder, matemaatikko ja lingvistikko, niin alkoi kehittämään tämmöistä systeemiä, miten kommunikaatio toimii ja miten eri terapeutit tavallaan pystyy käyttämään oikein kommunikaatiot, jotta ne voi ottaa ihmisiä muuttumaan. Se on vähän niin kuin jos sä ostat auton, niin sen mukaan tulee ohjekirja. Jos sun autossa menee joku rikki, tai sä haluat vaikka fiksata, tuunata sitä ja laittaa uuden siistin puskurin tai jotain, niin siellä on, että täältä otat ruuvit irti ja vaihdat puskurin ja sitten taas, no, että nyt meni etuvalo oli rikki, niin mihin mun tarvii viedä se tavallaan, että se korjataan. Että jos meidät, niin kun me synnytään, niin emme saada mitään ohjekirjaa, että hei, jos mun aivoissa kaikki ei toimi niin kuin mä haluun, niin miten tavallaan muuttaa sitä, niin okay. Yksinkertaisesti sanottuna. Hyvä. Ja sitä sä olet nyt sitten tutkinut vuodesta 2004 lähtien. Joo. Palataan siihen vaikka vähän myöhemmin. Joo, sulla kävi tämmöinen käännekohta uralla, joka oli suhteellisen iso loukkaantuminen. Hmm. Mitä tapahtui? Koskahan se olisi ollut? Muista, olisiko se ollut joku 2003 tai jotain. Se oli just kun niin, se oli tavallaan, että mulla oli ollut paras kausi. Mä olin laskenut koko kauden Jenkeissä ja kuvannut niin kuin yhteen isompaan lumilautaleffaan. Ja sitten sen kauden lopussa sponsorilla oli siellä niin, tämmöiset niin kuin kuvaussessiot. Ja siellä ensimmäistä kertaa eka hyppyhyppyristä vajaaksi ja niin, polven eturisti sanoi itsensä irti. Ja se on yleensä semmoinen puolesta vuodesta eteenpäin semmoinen kuntoutussessio. Mulla meni siinä 8 kuukautta parantua siitä. Mm. Niin, mutta se oli paras juttu, mitä mun elämässä on tapahtunut ja se oli paras juttu, mitä mun uralla olisi voinut tapahtua. Okay. Miksi näin? No se saa ajattelemaan niin pitämään huolen terveydestä. Ja se, että silloin vielä niin kuin lumilautailussa oli aika, niin kuin, että kukaan ei käynyt punttiksella tai näin. Yeah. Kunnes sitten jengi on niin kuin alkanut tajumaan, että siitä on niin kuin hyötyä. Että jos sä haluat tavallaan oppia temppui paremmin, jos sä haluat niin kuin pystyä harjoittelemaan. Ihan yksinkertaisesti, jos sä haluat niin kuin koko päivä olla rinteessä ja harjoitella, niin sä jaksat paremmin sillä sulla tavallaan täydellä energiatasolla pidempään. Näin. Sain pitää huolen terveydestä ja se oli ehkä suurin askel oppia itsestäni tavallaan käydä se läpi. Okay. Miten, mä oon miettinyt, että noin loukkaantumiset on monesti urheilijoille kuitenkin aika yleisiä näin. Kokeeko sitä, että nämä kuuluu tähän juttuun vai onko se aina semmoinen isku, että taas tuli loukkaantuminen? Aika monet kiekkoilijat puhuu siitä, että niinku, ainakin noin NHL-kiekkoilijat yleensä mainitsee niin, että ensimmäinen, minkä siellä oppii, niin on se, että miten pelataan loukkaantumisten
kanssa, tai vaikka olet loukkaantunut, niin silti pelaat. Mm. Et niin kuin miten, onko urheilijalla, että se on ihan arkipäivää vai että jos tulee loukkaantuminen vai miten sä sen koet? Niin kyllähän se on vaan ajasta kiinni tai ajasta kyse, että koska se tulee tapahtua, että onko se sitten isompaa tai pienempää. Että se on vaan niin kuin osa sitä. Ja mä sanon niin kuin näin, että mun mielestä ammattilainen ei ole ammattilainen ennen kuin se on käynyt läpi ison loukkaantumisen, koska monilla loppuu se ura siihen. Että ne ei pääse sen yli tavallaan. Ja monilla taas siihen vaiheessa on kehittynyt niin kuin vahva itsetunto jo ja niin kuin mielenkikat, että miten ne pääsee niistä ylittämään. Että se on vaan osa sitä. No miten siitä päästään sitten yli? No joskus siitä on hyvä kysyä apua. Silloin kun mä toisen kerran huomattavasti vakavammin loukkasin toisen polven, niin silloin mä menin ihan urheilupsykologille ja sain sieltä tosi hyviä neuvoja. Ja se tavallaan lisäsi mun intoa itse opiskella, niin kuin miten vahvistaa mun mielenkykyä ja käyttää kikkoja, miten pääsee niiden pelkoja yli. Koska niitä tulee koko ajan, vaikka sä oot ammattilainen, niin se ei tarkoita, että ei sulla olisi pelkoja. Niitä tulee ja niiden yli tarvii koko ajan tavallaan kavuta. Se pelko on niin kuin meidän sisäinen suojelumekanismi, mutta joskus se vaan niin on vähän semmoinen niin kuin ylihoitava äiti, että pitää vähän katsoa, että missä mennään ja tietää tavallaan, että koska se on validia. No, eli sitten loukkaantumisesta toipuminenkin on ensisijaisesti henkinen prosessi. Koet se niin? Joo, ehdottomasti. Ja just niin kuin siitä saattaa jäädä niitä semmoisia tavallaan riippakiviä tuonne selkään. Ja sitten jos niitä on paljon, ne on just niitä tavallaan, jotka aiheuttaa sitä epävarmuutta ja sitä, ettei uskalla enää yrittää. Ja niiden poistaminen niin kuin just NLP:llä ja muilla keinoilla, mitä mä nykyään sitten taas teen paljon niin kuin urheilijoiden kanssa, niin se on yksi tavallaan suuri osa sitä. Sä menitkin jo vähän siihen, mitä ajattelimme seuraavaksi kysyä siitä tästä päivästä. Sä siis jouduit lopettamaan sun niin ammattiurasi lautailijana ja sitten tuli aivan uusi vaihe elämässä. Ensinnäkin, miltä se tuntui, kun se päätös siitä lopettamisesta piti tehdä? Ja miten tämä on toinen, jos loukkaantumiset on toinen asia, minkä kanssa urheilija joutuu pyörimään päivittäin, niin sitten kuitenkin kaikkien mielessä on varmasti myös se, että tämä ei ole ikuista ja tämä loppuu jonain päivänä. Miten siihen sitten valmistaututaan ja kuinka siihen sä suhtauduit esimerkiksi sitä? No mä en kutsu sitä pitämisenä tai joutumisena. Jollekin tietysti niin kuin joutuu lopettaa, että on vaan siinä tilanteessa, että ei niin kuin, jonkun loukkaantumisen jälkeen tai näin, että ei vaan toimi. Mulle se oli enemmän niin kuin, oikeastaan monen asian niin kuin yhteen, sanoisin sattuma, se oli todella hyvä juttu, se tuli mulle just sopivaan aikaan, koska mä olin saanut kaikki ja enemmän, mitä mä ikinä edes toivoin saavani lumilautailusta, ja mulle tuli semmoinen sopiva exit lähteä toteuttaa mun toista unelmaa, mikä mulla oli pitkään ollut, ja 2008 muistaakseni mä jäin eläkkeelle lumilautailusta, miten se nyt sanoisi. Ja lähdin sitten muihin hommiin, mutta ehkä mulla oli tavallaan pohjalla se, että mä oikeasti koin, että mä oon saanut tästä niin paljon ja nyt mä haluan tehdä muita juttuja. Niin se oli enemmänkin semmoinen tavallaan, että jotenkin, niin en mä tiedä. Toisaalta se oli helpotus. Ja tavallaan osittain se oli se, että mulla tuli semmoinen piste, että okei, et nyt mä oon niinku tavallaan tässä vaiheessa mun elämää, nyt mulla ei enää tarve riskeeraa mun kroppaa, niin kuin mä oon tähän mennessä. Ja tavallaan silloin, kun se tulee, niin silloin on hyvä niinku siirtyä johonkin, jos se tulee siinä vaiheessa, kun keskellä kautta, niin tuommoiset ajatukset saattaa just aiheuttaa sen, että sitten tulee niitä loukkaantumisia. Mutta se oli mulle tavallaan semmoinen, että okei, hei, että nyt tämä chapteri elämästä on tässä, siirrytään seuraavaan. Aivan. Okei. Tuo jäi kiinnostaa vielä tuosta toi lumilautaskeneä sinällään, että kun mainitsit, että se on tämmöistä niinku lifestyle-pohjaista urheilua tai näin, niin ja se näyttää tosi rennolta se meininki, mitä siellä tehdään, mutta onko siellä kulisseissa miten kovaa kilpailua niinku sponsoreista tai niinku
muista, että onko siellä sellaista kähmintää niin sanotusti siellä kulisseissa? Kähmintää, joo. Salaiset huviot. Kähmintää. No siis ensinnäkin tavallaan siihen, että niin kuin yleensä just extreme-lajeissa ja action-sporteissa, niin kuin just se, että se on hauskaa. Mm. Se on tavallaan se ehkä se teema siellä. Mun mielestä se on tosi tärkeää, koska silloin kehittyy. Ja niin kuin, se on vähän ehkä sitä vastaan, että jotenkin kammoksuu vanhempia, jotka pakottaa niiden lapset tekemään jotain ja toteuttaa niiden unelmia sen sijaan, että ne saisi itse valita, että mihin ne haluaa mennä. Ja niin, niin, tota, niin. Päästäkseni siihen, että onko siellä jähmintää siellä kulisseissa, niin no en mä tiedä, siellä on mun mielestä tosi hyvä meininki ja niin kuin yleensä niin kuin kaikki on frendejä ja näin. En mä tiedä, voiko sanoa, että onko sponsoreista kilpailu, siis totta kai niin kuin kaikki haluaa sponsoreita ja näin, mutta se on enemmänkin se kilpailu on semmoista niin kuin ystävähenkistä. Et siellä rinteessä tai mikä ikinä se laji onkaan, niin siellä pidetään hauskaa frendien kanssa. Ja sitten joku on toista parempi, niin saattaa saada sponsoria näin. Niin ei siellä niinku silleen. Joo. Eli meidän mielikuva. Ei mitään käsikähmää toistaan. Meillä oli väritetty mielikuva tästä. Joo. Niin, tämä on vaan mun näkökulma. Että... Joo. Kyllä. No mut hei, tänä päivänä. Sä oot tietysti tehnyt paljon myös tässä välissä, mutta tänä päivänä sä oot nyt sitten yhdistänyt nämä sun mielenkiinnon kohteet, sen maagisen kirjain yhdistelmän NLP:n ja urheilijat ja urheilun. Mitä sä teet? No mä valmennan ammatti- ja amatööriurheilijoita niin, kehittämään niiden mielenkykyjä ja voimia. Että tavallaan sitä sisäistä voimaa, itsevarmuutta. Ja tekniikoita, miten päästä niiden eri pelkojen yli. Ja se on periaatteessa, mitä mä nyt teen, että ammattilaisten kanssa mulla on niin kuin paljon ympäri maailmaa Skypen välityksellä coach-sessioita ja, niin, ja sitten amatööriä varten mä oon just launchaamassa tavallaan semmoista online-systeemiä, että siinä on erilaisia videokursseja. Ensimmäinen kurssi, että miten päästä loukkaantumisen pelosta eroon, koska se on niin kuin suurin pelko, yleisin pelko, mitä tavallaan siellä on. Ja video tavallaan kurssi, missä opetetaan tietyt tekniikat ja niin kuin informaatio peloista. Ja just se on tärkeää, että miten pystyy tunnistamaan niin kuin sen todellisen, että okei, tämä, mä en ole valmis tähän, ja se, että okei, tämä on joku pelko, joka ei auta nyt mua. Niin sitä mä nykyään teen. Sitä sä teet. Eli aika hyvin pystyt nyt sitten yhdistämään sen tekemäsi ja kokemasi sitten tähän päivään. No mites tuommoinen teema, mikä aika monella urheilijalla on? Tosi moni urheilija on perfektionisti, täydellisyyden tavoittelu. Huomaatko itsellesi tämmöisiä piirteitä ja oletko tuonut niitä omaan työelämään mukaan? Tai miten sä näet? Onko semmoinen ominaisuus sulla vielä? Joo, sitten on päässyt, on muuten tosi hyvä niin kuin huomio. Niin kuin sen huomaa monissa valmennettavissa ja etenkin itsessäni. Sitten on nyt alkanut pääsee niin kuin eroon ja ehkä niin kuin valjastaa sitä oikeisiin kohteisiin. Mm. Että se on just tavallaan se, että mulla oli pitkään silleen, että ei voinut olla tyytyväinen omiin tuloksiinsa, koska mä pelkäsin, että jos mä oon tyytyväinen, niin mä laiskistun. Mutta mä oon aina ollut aika kova tekemään duunia ja se laiskistuminen ei olisi kyllä millään tullut sieltä, mutta oli tämmöinen niinku mielikuva. Mm. Mä näen, että se perfektionismin tavallaan, että sen pystyy valjastamaan siihen, että sä voit tuntea olos hyväksi, vaikka sä et onnistuiskaan. Ja se, että kun sä tunnet olos hyväksi, niin sun oikeasti paremmat mahdollisuukset menestyy, kuin että jos on negatiivisella fiiliksellä eikä niin kuin, ja on hirveän pettynyt tietyistä asioista. Okay. Jos sä voisit nyt tehdä puhelun menneisyyteen parikymppiselle Jussi Tarvaiselle, niin mitä neuvoja sä antaisit tuolle pojalle? Ethän sä paljon yli parinkympin ole edelleenkään, mutta... Niin, hyvä kysymys. Mitä neuvoja mä antaisin? En mä tiedä, kyllä mä niin kuin...
menneisyyttä tavallaan, niin kuin, tai menneisyyttä tietenkään voi muuttaa ja mitä aikakonetta eikä haluiskaan. Että niin, että mun mielestä on just tärkeää, että kokee paljon asioita ja kokee niitä epäonnistumisia ja kokee niitä onnistumisiakin. Että tavallaan en sitä opi silloin, tekee, ei onnistumisista opi läheskään niin paljon kuin epäonnistumisista. Mä sanoin, että epäonnistumiset on vaan niin kuin, siis ne on vaan sun tilaisuus oppia uutta. Että niistä niin kuin, että jos sä menet punttikselle ja sä teet jotain penkkiä, niin ei sun lihakset kasva silloin, kun sä teet sillä pelkällä tangolla. Mm. Että ne kasvaa vasta sitten, kun sä niin kuin rikot äärirajat ja niin kuin sä et onnistu. Mm. Niin silloin ne vasta kasvaa. Että moni yritysjohtaja sanoo sitä, että sun tarvii tehdä se 10 000 virhettä ennen kuin sä tiedät, että mitä ei tehdä. Tavallaan, että sä löydät sen tien. Mm. Eli tee paljon virheitä ja kokeile ja opi. Kyllä. Mä oon tuohon samaan hengenvetoon, että mikä on paras neuvo, minkä sä oot koskaan saanut? Paras neuvo? Ei vitsi, mulla on täällä, mä en ole kirjoittanut tähän mitään muistipanoja. Mulla on yleensä niin, kaikissa tapaamisissa, missä mä oon, niin mulla on tämmönen pieni muistikirja. Ja mä kysyn aika usein ihmisiltä, että tavallaan just mitä tekin kysytte, että mikä on niin kuin suurin tai niin kuin just, että mikä on oikeastaan suuri epäonnistuminen, mitä sulla on niin kuin käynyt, että mistä mä voisin ehkä oppia etukäteen. Mutta mitähän täältä tulisi viimeisenä? Katsotaan. No ehkä se, mikä nyt tulee tähän mieleen, niin on tavallaan se, että osaa nähdä muiden näkökulman. Ja se, että oppii istumaan sen toisen niin kuin housuihin ja astumaan niihin kenkiin. Että se auttaa elämässä niin kuin aivan järjettömän paljon. Ja siinä on itselläkin vielä paljon opittavaa. Meillä kaikilla varmasti. Joo, valmiiksi ei tarvitse tulla koskaan. Ei varmasti no, ei. Mistä jengi saa sut kiinni? Mistä sun työstä saa tietoa? Mistä sut saa kiinni? Formsupreme.com, eli Form Supreme. Ja niin, että siellä on mun nettisivut, sieltä saa lisää tietoa, sieltä saa mut kiinni. Mm. Ja niin, jos on pelkoja, mistä haluat yli, jos on fobioita tai jotain tämmöistä, niin voin auttaa. Ja niin, että joo, siellä on lisää infoa ja siellä on jotain ilmaista kirjan ensimmäistä chapteria sun muuta. Okay, ja no. Tämmöistä. Linkataan me vielä osoite sitten tuonne Facebookiin ja muualle, niin saatte sen. Kyllä. Hyvä. Hei, kiitos Jussi, että kiitos. Pääsit käymään tässä meidän vierailussa ja kaikkein hyvää sulle jatkoa. Yes, suuri kiitos teille. Kiitos.